Yks, kaks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä. Näyttää aivan eri näköiseltä ja puhuu eri kieltä. Yks, kaks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä. Näyttää etäisesti tutulta ja puhuu eri kieltä. Virpi onkin jonkun toisen mukaan mennyt, jättänyt sut yksiösi, vuokrat maksamatta, kun se aina hoiti kaiken, maksoi laskut, paitsi puhelinta, suostunut ei maksamaan, kun puhuit liian monta tuntia. Ykskaks Virpi onkin jotain aivan eri mieltä, näyttää aivan eri näköiseltä ja puhuu eri kieltä. Yks, kaks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä. Yks, kaks, Virpi onkin yli mielinen ja kylmä, siirtyy arvoasteikossa hiukan parempien seuraan. Liikkuu eri paikoissa ja jostain syystä tuntuu, että kaikki muut sen tietävät, missä niin ja kenen kanssa. Yks, kaks, Virpi kiinnostaa sua enemmän kuin ennen. Samat ilmeet, samat liikkeet, mutta jotain muuttunut on. Sillä kun sen kohtaat sattumalta keskiyöllä narikassa, tuntuu aivan niin kuin joku potkis sua naamaan. Yks, kaks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä. Näyttää aivan eri näköiseltä ja puhuu eri kieltä. Yks, kaks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä. Vedäkkän, niin ota turpaan, jätä hommat hoitamatta. Kerää kaikki säälipisteet, erottu anne, on talo anne. Haluttu ostaa, haluttu purkaa, haluttu laittaa takaisin myyntiin. Vedä naamat, vedä perseen. Yks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä, näyttää aivan erinäköiseltä ja puhuu eri kieltä. Yks, Virpi onkin jotain aivan eri mieltä, näyttää etäisesti tutulta ja puhuu.